Eli surman ajajat ajavat ympyrää siellä puusta tehdyssä tynnyrissä isossa. Niin se on aika makeeta ja tästä tehtiin biisi ja rumpuihin me tietysti haetaan tähän kukas muu kuin se, joka soitti sen takaisin Karjalaan levyllä rumput tähän biisin, eli Tapsa Luumi, tervetuloa! Hyvää iltapäivää, vieraat sekä tutut. Minä olen siis Tapsa Luumi. Pidät puhtaana jutut. Haluan ensinnäkin kertoa sellaisen jutun, että mä soitan näillä. Mä oon 40 vuoden takaa. Kierrettiin kaikki maitolaiturit ja kakkikioskit tässä Lahden ympäristössä. Oltiin Luhtikylän Nuorelassa, piti tulla 40 ihmistä paikalle ja sitten tuli 10 bussilastikka. Elikkä noin 400 ihmistä. Se oli aika hikistä. Mut mulla oli silläkin kertaa unohtunut rumppupalikat, niin mä soitin näillä. On mulla oikeesti rumppu. Tervetuloa ja nyt me lähdetään katsoa miten Surmanen ja Erkki Vasili Helmiselästä kävi, mutta Punk Elvis-paitahan oli siinä levyn kannessa. Tää ei maksa mitään. Siitä lähti Punk Elvis-paita jollekin onnelliselle etukärin daamille. Upeata. Yritetään 45 vuoteen kokeiltu tätä, mutta katsotaan mitä tapahtuu. Täällä on hieno tausta. Joo, Tapsan rummuthan, ne originaalirummut on Tapsan rummut, tuo vihreä setti tuolla. Joo, ne on 50 vuotta vanha, 74-75 vuoden vaihteessa ne hommat. Ja ne on vähän aikaa oli... Millä levyllä se on? Ettekö te sotelleetkä sitä kukaan mitään? Ihan priimapuissa. Ja niillä rummuillahan täällä rummutettu tää biisi levyllä. Kyllä. Mutta nyt mennään tällä Sampon setillä. Mä muistan. Tästä Tapsa kehi ja sitten lähtee kolina. Surmanaja ja Erkki Vasili Helminen.